Mä oon tutustumassa nyt täällä Malmin talossa ihan omatoimisesti. Mä lähetin silloin ennen seikkailua kaikkiin museoihin viestin, että jos he haluavat mua jotenkin hyödyntää, ottaa vastaan ja esitellä, niin ihan vapaasti. Mutta tää on nyt sellainen kohde, että tänne tutustun ihan itsekseni. Ja oikeastaan sen nyt huomaa, että kun on kyse tällaista historiallisesta kohteesta, niin kyllä niillä tarinoilla on vaan iso merkitys. Mulla on koko ajan nyt kysymyksiä mielessä, että mikä tämä on ja miksi. Niin pääsin siis käymään tuossa piharakennuksessa, missä oli oikein mielenkiintoisia juttuja. Mutta mä luulen, että mulla ei tämän kesätyöntekijän kanssa ollut oikein semmoista yhteistä kieltä. Että hän ei varmaan oikein suomea ymmärtänyt kauheasti. Ja minäkään ruvennut sitten ruotsia kokeilemaan. Me olemme nyt laatikossa, levylaatikossa. Tällä mun reissulla on Spotify-lista. Siellä on 21 laulua. Esittelen sitten joka päivä joko 3 tai 4. Minun ystävä, joka soittaa punkkia, sanoi, että sinun pitää nähdä Atomirotat livenä. Enkä minä tiennyt mitään tästä musiikista, mutta sitten minä kuuntelin vaan yhden kappaleen ennen sitä keikkaa ja se oli tämä. Ja siellä lauletaan Minnasta. Onhan Mikko Alatalokin laulanut Minnasta, mutta en sitä sitten laittanut tähän listalle. Ja Mikko laulaa kyllä vähän nätimmin kuin nämä. Tähänkin pystyy ihanasti samaistumaan, kun olen tuolla maalla syntynyt. Niin ainahan siellä mietittiin, että voi kun pääsisi tuonne kaupunkiin. Niin, en ole semmoinen sitten kuin ihminen ollenkaan. Ja tässä on kyllä ihan hyvät sanat. Tähän minä jotenkin samaistun, kun tunnen olevani vähän tuommoinen aikuinen jäpis. Niin mä siis tämän mun trollin kanssa täällä kävelen eteenpäin, koska mä olisin jättänyt mielelläni sinne linja-autoasemalle säilytykseen, mutta näytti, että se oli aika kuollut paikka. Että täällä mennään. Siis mikä tää on? Tää täytyy mennä katsoa vähän lähempää. Tää on ainoa tieto, mitä tästä löytyy. Et ei nyt pysty oikein arvaamaan. Mut tää on kyllä ainakin reenannut hirveesti. On semmoset vatsalihakset. Täällä on näköjään kesätyöntekijä leikkaamassa nurmikkoa. Siinä on tupakkamakasiini. Nyt mä mietin, että oiskohan se sisäänkäynti kuitenkin tuolta. Löytyi sisäänkäynti, mutta tässä onkin tämmöistä meininkiä pihalla. Ei ole vaan kukaan nyt siellä skeittaamassa. Me tullaan heti ovesta tällaiseen suureen ihanaan tilaan. Tää on kyllä kaunis. Täälläkin oli kesätyöntekijä ja hän sattui olemaan nyt ihan eka päivää töissä, niin hän sanoi, että hän ei tiedä yhtään mistään mitään. Mut lupas kuitenkin mun laukkua katsoa. Satuja. Ja yksi kuuluisimmista on tämmöinen saapasjalkakissa, joka lentää Pietarsaaren yllä. Ihan perus.
taidankin lähteä nyt Vaasaan vähän aikaisemmin. Tässä lähtisi niinku 3 bussi. Mulla oli varattu vasta 6:30. Mä ajattelin, että jos mä olisin täällä vähän pitempään, mutta minäpä lähden Vaasaan. Vietin siis päivän Pietarsaaressa ja nyt on saapunut jo tänne Vaasaan ja pohdiskelin tuossa bussimatka-aikaan, että mitäs mulle jäi mieleen sieltä Pietarsaaresta. Mä mietin ensin, että mun varmaan kuuluisi kertoa ihan pelkkää hyvää, mutta mä mietin sen myös silläkin tavalla, että tää nyt oli kuitenkin mun henkilökohtainen kokemus ja oikeastaan aika arvokaskin kokemus sen takia, että miltä se tuntui tutustua noin kohteisiin ihan yksin, kun olin nyt tottunut näihin tällaisiin spektaakkeleihin, että mitä mulle Oulussa ja Raahessa järjestettiin. Ja mä mietin jo siinä päivän aikaan, että kyllähän tää jää vähän kokemuksena ohueksi, että kun mä en tiedä niitä tarinoita niiden teosten takana. Ja varsinkin tollasissa historiallisissa kohteissa, niin kuin Malmin talo, niin eihän se avautunut mulle samalla tavalla, kun mä vaan koitin lukea, että mitä siellä sanottiin. No, tupakkamakasiin ei siinä mielessä ollut sellainen historiallinen kohde, mutta ehkä mä olisin näistä taiteilijoista halunnut kuulla jotain, halunnut samalla tavalla tietää jotain niiden teosten taustoista, koska siellä kuitenkin oli niitä tarinoita, mutta ne ei vaan samalla tavalla avaudu, kun niitä ei joku niin kuin kerro minulle suoraan. Et kyllä sillä tarinan kerronnalla ja sillä, että ihminen kertoo sitä toiselle ihmiselle, niin kyllä sillä on tosi suuri merkitys. Mutta kiitos kuitenkin Pietarsaari. Se oli lyhyt ja opettavainen kokemus.